Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World Tanksin pariin. Tehdäänpäs taas tämmönen pieni lyhyt video tästä IS-3, Tier 8 venäläisestä hevitankista. Periaatteessa pelin parhaimmista Tier 8 heveistä, omasta mielestä ainakin, mutta joku voi sanoa muuta. Mutta todella tehokas vehje, jos osaa käyttää hyvin. No, ei mitään, siis Tier 10 matchi, surkein matchi oikeastaan mitä voi löytyä. Vaikka sitä onkin Tier 8 kuutisen kappaletta ja sitten on Tier 9 kuutisen kappaletta vai 7 kappaletta. Tippuun, no 6 kappaletta, niin ihan parisi 9, niistä ei ole väliä yhtään mitään. Mutta mitä tässä mä haluan tässä videossa nyt näyttää, on se, että miten tää IS-3 pystyy tässä tämmöisessäkin matsissa tekemään heavy-duunit myöskin. Ainut huono puoli tässä on myöskin se, että tässä on hulli, elikkä Pike-nousi, se on helkutin heikko. Varsinkin Tier 10 ja 9 vastaan. Joskus se on Tier 8 vastaan, se pystyy bounceailemaan Tier 7 vastaan aika hyvin, mutta sitten se on suurin osaksi se vaan näkee niitä Tier 8 ylempiä, niin se ei kauheasti auta, jos hullia näkyy. Mutta turretti on oikeastaan perkuleen hyvä. Ainoastaan tuo katto on yksi ongelmakohta, mutta se ei enää kauhean moni usu. Silloin tällä on kyllä osunut IS-3 tykin 400 metristä siihen, ja KV-2 on osunut siihen, ja ISU on osunut monta kertaa. Voi! No näitä, mutta anyways, eli heavy duuni, joten mennään tänne yläpuolelle tässä mapissa. Mä en koskaan muista nimiä, katsotaan me suuestaan, Malinovka. Ja ensimmäisenä hevinä ollaan siellä, koska ollaan aika nopeita. Mutta se on ongelmallista myöskin, että kun vihollisilla IS-7, E-5, T-5 hevi ja pari hassua muuta Tier 10, niin nuo hevit mua potuttaa tässä vaiheessa sen verran, koska ne on E-5, se on perkeleen vaikea varsinkin tällä vehkeellä saada edestä tapettua, jos ei se näytä alapeltiensä tai kylkeensä. Siinä vaiheessa se on helppo. Mutta ei siinä mitään, mennään eteenpäin ja katsotaan mitä eteen tulee. Ensimmäisenä mä ajattelin kyllä, että tähän tulee jotain mediumeita tai jotain muuta vastaan, mutta meidän bulldogki kävi scouttailemassa tuolta ja näki vain AX-centurionin. Periveistä huono puoli se, että meidän omat hevit ja muut jäi ammuskelemaan noita näkyvissä olevia vehkeitä tuolla. Joten mäkin ajattelin, että mä menen tästä tänne ampuun niitä, koska tänne näyttäisi muita tulevan. Ja nyt se oli vähän ongelmallista nyt tässä tapauksessa. Sieltä tuli pari hassua muuta, eli FV4202B, se aikaisempi Tier 10 vehje, nykyään Tier 8 premiumkka. Ja siellä tulee se E5. Mä en halua, että se ampuu mua hulliin, joten mä peruutan koko ajan, kunnes meidän omat tulee siihen vastaan. Ja periaatteessa tämmöisessä tilanteessa, jos näet vihollisen hullin, niin ne näkee sun hullin myöskin. Elikkä jos sä haluat pysyä hyvä turrettisilla piilossa, niin pidä itses tällä miten tässä hetkessä nyt ollaan. Elikkä ainoastaan näytetään E5:lle meidän turretti ja me nähdään sen turretti vaan. Se kannattaa vähän miettiä sitä, että mikä on vastassa näin. Esimerkiksi mä en halua E5 päästä ammuskelemaan kauheasti. Huono puoli tässä, oi siellä tuli bounce aika hyvin. Huono puoli tässä on IS-3 silleen depressio, eli tykillä ei pysty kattoo kauhean hyvin alaspäin. Pieni ylämäki on, niin ei pysty kattoo. E5 miniturrettiista ei tällä kertaa päässyt, se näytti osuvan sen yläpuolelle sen turretin, niin se pamsas aika helposti pois. Seuraava osuma olisiko? Tässä olin hieman liian ahne, ja heti ne rankas, eli heti osuivat hulliin mua, kun mä näytin niille oman hullin. Ja Arttu jostain kumman syystä ampui mua. Heikoin vehje täällä ylhäällä ja se osuu muuhun. Voi vitsit, sanon mä. Tyypillistä mun duurien. Mutta anyways. IS-7, E5, siellä. IS-7 on aivan turha mun ampua, jos en mä näe sen alapeltiä. Keltaisena näytti olevan tuo
retikulaari, eli se oli 50% mahdollisuus päästä niinku pystysuoraan seinään vasta, jos olisi ammuttu. Ja silti päästiin läpi. Hyvä juttu. Ohon turrettin sivuun. Ei päästy läpi. Mä ajattelin vähän sitten mennä tonne OH:ta kiusaamaan, koska täällä meidän hevit vielä kiusaa näitä kunnolla. Kuten sanoin, depressio on huono. Toi oli vähän semmonen turha ammus. Ja vuohoveli ampui mua jonnekin. Mä en ihan tarkkaan edes tiedä mihin nähty. Olisikohan peräti trackien kautta. Jotkin sinne. Mutta anyways. Yritetään ampua E5 alapeltiin. Nähtävästi osu siihen niinku yläpeltiin taikka siihen väliin, niin sen nyt sanotaan. T5-seska heavy. Pirun vaarallinen vehje. Jos mä kattelen vähän tuota karttaa, niin siellä ei näyttäisi olevan mitään hätää meidän persuuksissamme, joten mä ajattelin myöskin tässä vaiheessa, koska olen ns. Heikoin lenkki, niin mä oon se, joka nyt voisi mennä skauttailemaan noita. Joten mennään tänne. Täällä on ihan hyvä skauttailu, tämmönen pieni peekaboo. Noin, ja sitten kun ne skautettiin ja takaisin alas, koska siellä on toi vohveli jossakin tuolla edessä, mihin nyt katsotaan. Ja sitten siellä on myöskin vohveli E-satanen jossain, jota ei nyt tiedä missä tällä hetkellä se on. Viimeksi nähty niiden beississä, mutta ei sitä koskaan tiedä. Tällä kertaa vihollisten Arttu ei osunut mihinkään, ja meidän Arttu tappoi niiden erittäin vaarallisen vehkeen. 5-7 heavy. Ja kattokaa minun HP-tani. 10 HP-tä. Arvakkaas, kuolenko mä tässä matsissa vielä. Mutta anyways, katsotaas. Kun mä ajattelin tätä, että jos siellä on se vohveli tuo edessä, niin mä nyt mielelläni haluaisin tapattaa itteni ainakaan heti ensimmäiseksi tässä sekunnilla. Että yritetään skauttailla. Siellä löydettiin vohveli ja satanen vihdoinkin. Arttu vieläkin yritti mua. Ammuttiin autoaimilla, osuttiin, mutta ei uponnu. Jaha. Siinä meni se. Ja sit tää on aika tuuria oli tuo noin FV:n bounce mulle. Mä yritän tässä nyt olla pienessä suojassa, että mä löydän ton. Hyvä, se löydettiin. Siinä osuttiin tuurilla FV:seen. FV:tä on aika paljon, mutta tuo on se 4202B. Nykyinen premiukkavehje. Sieltä löytyi isu. Onneksi en kiertänyt tuolta ylhäältä, olisin saanut isun laakin naamaani aika kauneesti. Ja nyt mua kiinnostaa, missä niiden vohveli on. Auspanzer Fier. Muki baby, veri kyllä elää tommosia sanoa mulle. Sieltä löytyi vohveli. Saatiin vielä tapposiin. Kuten huomasit, että tässä depressio ei ole paljon. Mun piti mennä hieman eteenpäin tuossa loppuvaiheessa, että se osui sitten. Anteeksi, retikulaari meni paikalle. Ja sitten onkin oikeastaan STP kuoli jostain kumman syystä. E50 mä tappasin tässä kumman. Ja nyt sitten mä ajattelin, mä menin mettästään Arttu, että se saa shotgunnata mut tässä loppuvaiheessa. 50 edellä menee. Se saattaisi paskuotata se sieltä, se löytyy. Saadaanko tappua? Ei saatu tappua, oli liian kauan odotin. Ja tässä vaiheessa oli kyllä aika iloinen tästä matsista, mutta se oli yllätyksenä tuli nuo lopputekstit, jos sanotaan näin, eli expat ja ääneen, niin mä voin tässä näyttää ne, niin vaikka itse tein alle 2000 damakea, sain toisiksi eniten expaa, johtuen siitä tier 8 vehje tier 10 matsissa, olin ensimmäisenä niin ottamassa turpaani, ja en kuollut, ihmeä kumma. Sain spottia sen, oliko se 1600, te näette sen siitä, ja blokkasin damagea sen tonnin, ja no, tein sen 1500 damagea. Niin se on semmoinen niin kuin risk and reward -systeemi tässä myöskin, jos menette pienempi tierisellä vehkeellä, isompi tieristen kanssa, ja pysytte elossa, pystytte tekemään kaikkea kivaa siellä, niin siitä tulee kyllä hyvät expat ja rahat myöskin. Vaikka tämä ei ollut premium-accountilla tällä hetkellä, kun mä tämän pelasin, niin meinattiin jäädä vielä voitollekin tästä, koska ammuttiin aika paljon ammuksia, ja melkein kuoltiin, niin siellä menee rahaa sitten korjauksiin. Mutta anyways, tällä mä toivoisin, että kaikki
IS-3 pelaajat pelaisi. Olen vähän liian monta kertaa nähnyt niitä IS-3 pelaajia, jotka ovat siellä jossain pitämässä T-kutsuja Auspanzer Fierin kanssa ja noiden Object 704 kanssa siellä juttelevat mukavia näin. Ja samalla sitten nuo kaikki muut on siellä etulinjassa ja nämä IS-3-kuskit vaan siellä kaivaa nenäänsä ja juttelevat mukavia. Mutta anyways, ei mitään. Toivottavasti tänne jotain hauskuutta ja sitten sai hauskuutta. Ja sitten niinku ihan hauska matsi tää oli, mutta jos edes pientä entertainmenttiä tästä matsista nyt tulikaan edes, vaikka tämmönen lyhyt matsi on. Mutta joo, enempää mä en puhu paskaa tästä, niin mä lopetan nyt tän tähän näin ja yritän saada seuraavaa tämmöstä hyvää matsia joskus aikaisiksi. Että katsotaan sen jälkeen nyt sitten joskus muulloin, eli se on nyt moro tästä tilanteesta.